Jos täällä on joku, joka tunnee Jeesusta, niin tämä laulu, että kiireinen ihminen. Selvittää ihmisille järkevin ja viisain ja kauniin sanoin ja teoin, että heille risti olisi jotenkin viisas asia. Vaan tiedättekö, se tulee uskon kautta voimaksi meidän elämäämme. Se ei tule meidän järkemme kautta, vaikka me kuinka yrittäisimme. Minä yritin järkeillä omaa elämääni 14 vuotta takaperin. Yritin järkeillä ja yritin muuttua ja yritin muuttaa itseäni. Ja yritin ajatella, että usko on hyvä asia ja yritin
järjellä ajatellaan, että se on niin kaunis ja hyvä asia. Mä oon nähnyt omat vanhempani, kuinka he vaeltavat uskossa. 85 vuonna tulivat uskoon ja mitenkä hyviä ihmisiä he ovat. Mutta se ei auttanut minua ennen kuin minä polvistuin 14 vuotta sitten. Polvistuin kaverin luona hänen soffalleen olohuoneessa ja mä pyysin, Jeesus, anna mun syntini kaikki anteeksi. Ota pois elämästäni alkoholi. Ota pois elämästäni väkivalta ja viha. Ja siitä hetkestä kun nousin, nousin muuttuneena miehenä. Sanoma rististä muuttui voimaksi minun elämääni. Ja se tuli uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen. Se ei tullut minun järkeni kautta, vaan se tuli uskon kautta. Ja voi miten ihana oli, kun sai kokea, että jotain täältä sisimmästä otettiin pois ja ymmärsi jälkeenpäin. Vanha katosi ja Raamatun mukaan uusi tuli tilalle. Ai että miten ihana olla uudesti syntynyt Jumalan lapsi. Ja kyllä tänä päivänäkin, kun me ajattelemme, ei voi suurempaa rakkautta olla, ei voi suurempaa olla, ja risti todistaa. Se kertoo koko ihmiskunnalle tänäkin päivänä, että Jumala rakastaa sinua. Hän rakastaa niin äärettömän paljon, että hän antoi oman ainokaisen poikansa. Ettei yksikään, joka hänen uskoon joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi ihan kaikkinen elämä Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja se syntyy ainoastaan uskomalla häneen, ainoastaan uskomalla. Me emme voi sivuuttaa, emmekä me voi hyljätä. Vaikka yritetään, että ristit otetaan Suomen maasta pohjois ja Ruotsin maasta ja monista muista. Mutta aina tulee olemaan risti jossain muistuttamassa. Jumala rakastaa sinua. Hän tahtoo pelastaa sinua. On niin ihanaa, kun näkee. Jumala ottaa rikki menneet astiat. Hän luo heihin uutta. Hän antaa henkensä meihin. Minäkin, jonka poloinen oli niin onneton, hän antoi henkensä minuun. Hän alkoi parantamaan ja ehdittämään. Hän tekee meistä vielä hänen työtovereita. Me saamme olla hänen valtakuntansa työntekijöitä, mikä etuoikeus. Saadaan olla hänen omansa ja palvella häntä. Se on pakko, vaan se on rakkaus. Rakkaus kuuluu hänelle. Rakkaus on hänen omansa. Rakkaus tuntee hänet. Tänään risti kertoo sinulle jotain. Yrittää puhua sinulle. Ota vastaan. Olet kuin puolinaisesti kulkenut. Olet ajatellut, että se riittää. Se maksoi Kristukselle kaiken. Ja kun hän kutsuu koko ihmisen. Hän kutsuu tänään sinua. Risti kertoo tänäänkin sinulle rakkaudesta. Noin paljon sinua rakastettu. Että Jeesus kuoli ristillä, ylösnousi. Tule tänään hänen luokseen. Siunasta jokaisen. Joo, kiitos Markus. Lauletaan nöyrä kiitokseni tässä yhdessä ryhmänä. Tenho laulaa säkeissä, mutta vaan kerros ryhmänä. Paljon antanut oot minun elämään. Siksi eteesi mä taas sen hiljaa jään. Voi siinä monas olla levähtää. Isä luonas kyytä on, ei haittaa murheen maan. On sydämesi lämmössäni turvaisaa. On käsi, joka kantaa voimallaan. On sydän, joka tuntee omansa. Sulle kertoa mä voisin. Toiveet pienet, suuretkin.
Ryhmä menee tuolta istumaan, otan himmeen.